vähän... Ei oo kääntyvät etupyörät. Joo, pikkasen vielä. No niin, sit varmaan saadaan tää tästä. Näin ja... No, sehän sinne lupsahtaa. Joo. Lupsahtaa, lupsahtaa. Aukastaa vissiin tämän puolen sivulaita. Jos se kerran helposti aukeaa. Niin ensin otetaan perälautatoki pois. Sitten se aukenee kyllä. Ehkä myös siitä selvittää. Joo, jos me on se yksinäkin saanut, niin jos nyt kahdesta ainakin saa. Sille, että ei oo ove edessä, joo. Siinä oli kaikki. Sellainen. Ihanaa mädäntyvää lehtilöllyä. Joustava tuulenlassi kuuluu tähän vuosiin. Joo. No, ei kai siinä muuta kuin laitetaan joku pää sinne ensin ja sit muljautetaan se toinen. Se on varmaan sit se pää kaikki. Niin voi olla.
Joo. Pelatko kassakaapioon? Joo. No niin. Niinku. Niin, no joo, kyllä. Sittenhän se luiskahtaa. Sitten se melkein luiskahtaakin, kun tästä vaan lasketaan sitä varovasti tänne. Ettei naarmuunut maailmaa. Joo. Onneksi siinä on joustavaa tuulilasia. No ei. No niin, se alaspäin se. Tää alaspäin. Eikä kun ylöspäin. Tää on ylöspäin minun mielestä. Tää pitäis vaan niinku tässä nyt saada. Tässä on näin päin. Niin. Periaatteessa jos tuohon vaan menee nyt seisomaan päälle, niin senhän pitäisi niinku mennä aika lähelle oikeaan asentoon. Näin vois kuvitella. Niin. Siitä tulee sellainen ihan sopiva lyhennetty. Kaksi. Onko se nyt hyvä? Nyt on hyvä. Siihen kävi nätisti. Sisälle taas on paikalla jotenkin sieltä ulos. Eiköhän me sieltä pysty pelastautumaan jotenkin. No niin. Saat sen siihen lähelle, niin mekin pystyy täältä yläreunasta sitä nostamaan. Niin, eli Nostamaan sitä tosta. Katsotaan. pitäisikö nyt vähän löysätä? Onko se oikein ne reijät? On, ne pitäisi katsoa sinne eteenpäin, että sen naksaa. No niin, nyt on se Nyt koitahan sen päälle. No, kato saatana. vähän irvistää, mutta ei kai se mitään haittaa. Kyllä me uskon, että tää kestää. Kestänee. Mikä lämmityslaite on asennettu sinne, jos laitetaan säätöyksikkö noin. No. Ensiksi laitetaan nyt tää kojalla. Sitten Miten polttoainesäiliö, jokseen kohta laittaa? joo, tietysti polttoainesäiliöhän on niitä sellaisia, mikä taas laitetaan kokoonpanoon sun alkuvaihe. Niin. Laitamme sen sinne. Ja tosiaan käsi- ja rovaajerille se on kanssa. Se on tärkeä. Joo. Tuntuu, että muovia ja muita kannattaa. Muoviläppäreitä ensiksi ja sitten. Alkuvaiheen asennossa. Ja sinne mahtuu. Tämähän tuohon reunaan. Mie kallista tätä tällä. Oi, sinne meni hienosti. Se on asennettu. Laitetaan niitä vantoja. Noin.
Sininen lava. Kuusakoskella vaan? Niin. Joo, selvä. Onko sulla nyt joku liina, millä saadaan se? On minulta saaks. Selvä. Laitetaan se siihen lavaa kiinni ja... No niin, hyvä. No niin.